tulin puhumaan teille epäonnistumisen tärkeydestä. Työskentelen tänään tällä hetkellä Jani Toivolan eduskunta-avustajana, vähän niin kuin päivisin renkinä, ja sitten tosiaan Vihreän liiton varapuheenjohtajana, eikä iltaisin isäntänä. Näin siitä huolimatta, että vuonna 2011 mä epäonnistuin pääsemään eduskuntaan Keski-Suomen vaalipiiristä. Ja musta tuntui, että 4 vuoden ponnistelut meni aivan hukkaan, mutta tästä vähän myöhemmin. Mun pääviesti teille tänään on se, että epäonnistuminen on yksi parhaista asioista, mitä teille pystyy tapahtumaan. Sen takia mä rohkaisen teitä epäonnistumaan, mokaamaan. Mä rohkaisen teitä kokeilemaan teidän omia rajojanne, koska vain itseään haastamalla voi päästä eteenpäin. Sen miettii epäonnistumisia ja pelkää epäonnistumisia. Helposti käy niin, että jättää tärkeitä tekoja tekemättä, jättää tärkeitä sanoja sanomatta. Kukaan meistä ei tahdo, että itselleen tärkeät asiat jäävät tapahtumatta. Pyrin antamaan teille hieman katetta mun väitteille 3 esimerkin kautta. Ensimmäinen esimerkki. Muistan oikein hyvin vielä lukioaikani. Eräänä päivänä kaikki koulun oppilaat kokoontuvat yhteen isoon liikuntasaliin valitsemaan uutta oppilaskunnan hallitusta. Kaikkia niitä ihmisiä, jotka tahtoivat oppilaskunnan hallitukseen, pyydettiin astumaan eteen. Mä olisin tosi paljon tahtonut mennä mukaan siihen oppilaskunnan hallitukseen, mutta sen sijaan mä en astunut eteen, mä jäin taakse, osaksi yleisöä ja mutisin mielessäni kaiken näköistä, mitä olisin tahtonut sanoa. Jäin miettimään hyvin pitkäksi aikaa, että miksi näin tapahtui. Ja mä päätin jossain vaiheessa, että ei enää ikinä. En enää ikinä anna oman epäonnistumisen pelon estää minua tekemästä asioita, joita mä tahon oikeasti tehdä. Sitten mä 16-vuotiaana suurin piirtein aktivoidun politiikassa. Mä olin aika vihainen nuori. Ei sillä, mä en hajottanut mitään ikkunoita tai mitään semmoista, mutta mun oma ajattelu hyvin mustavalkoista, hyvin kärjekästä. Tuota aikaa ehkä kuvaisi parhaiten semmoinen sanonta, että mitä varmemmat mielipiteet, sitä vähemmän tietoa. Nykyään sitten, kun mietin taas asioita taaksepäin, niin ehkä tuommoinen terve jännitys kuuluu asiaan ja iän myötä tuommoinen puheen itse ruoskinta on sitten tosiaan jäänyt vähän vähemmälle. Kyllä mua jännittää tänäänkin seistä teidän edessänne ja mietin koko ajan, että mitähän te sanotte. Musta tuntuu, että mun naama kiiltää kuin Kataisella koko ajan tässä näin. Ja koko ajan mietin, että hitsi viekö, että mitenhän te suhtaudutte kaikkeen siihen, mitä mä teille sanon tänään. Mutta se keskeisin juttu on se, mä en anna oman epävarmuuteni estää puhumasta teille. Tämä on se keskeisin viesti. Ja mä oon oppinut ylipäätään vuosien myötä, että halu kehittää itseään kulkee aina epäonnistumisten kautta. Ja tästä päästään seuraavaan esimerkkiin. Mun valtio-opin opinnoissa Jyväskylän yliopistossa piti ottaa englannin ja ruotsin lisäksi jokin 3. vieraskieli. No, mä oon sitten ala-asteella jo opiskellut ranskaksi hieman hedelmien nimiä ja kellonaikoja. Ja mä ajattelin, että no tää ranska on varmaan mun juttu sitten. Ja samaan aikaan sitten tosi moni mun opiskelukavereista puhui innostuneesti siitä, että minne tahtoo lähteä vaihto-oppilaaksi. Ja mä katsoin vierestä vähän sillä, että hitsi viekö, mulla ei ole oikein kielipäätä. Ja ne ranskan kurssit, pari mitä käynyt yliopistossa, niiden kautta mä ehkä osaan nipin-napin tilata kahvin, ja sekin menee varmaan väärin. Mutta sitten yhtenä iltana mä ajattelin, että ei hitsi viekö. Mä laitan hakemuksen menemään tuonne vaihtopaikkaan, ja mä haen ihan suoraan Ranskaa Toulousen kaupunkiin vaihto-oppilaaksi. Ja kävi ilmi, että tuo on yksi parhaimmista päätöksistä, mitä mä oon koskaan elämässäni tehnyt. Mä opin 5,5 kuukauden aikana sujuvasti Erasmus-Ranskaa ja pystyin suorittamaan kaikki ne 5,5 kurssia, mitä mä valitsin alun perinkin suoritettavaksi. Ja ennen kaikkea se sama rohkeus, mikä vei mut ummikkona Ranskaa, täysin vieraaseen maahan, mitä kieltä mä en oikeastaan osaa yhtään. Niin sama rohkeus antoi mulle valmiudet omaksua nopeasti kieli ja pärjätä siellä ihan omine apuineni. Ja mä mietin, että jos mä olisin antanut oman pelkoni voittaa ja jäänyt omaa epävarmuuttani sitten Suomeen ja jättänyt ehdot sivusuun, mä olisin upeaa elämänjaksoa ja uutta kieltä köyhempi. Rohkaisen teitä lähtemään jossain vaiheessa vaihto-opiskelijaksi. Ehdottomasti. 10. esimerkki liittyy sitten vaikuttamiseen. Vaikuttaminen tapahtuu aina myöskin epäonnistumisten kautta. Jos te haluatte muuttaa maailmaa, teidän on uskallettava epäonnistua. Kuten tuossa alussa puhuin, niin vuonna 2011 mä itse siis tosiaan epäonnistuin. Mä annoin 4 vuotta ajastani aivan totaalisesti politiikan tekemiseen. Mä jätin mun opintoni sivuun. Mä tein erilaisia palkkatöitä, osa-aikatöitä, jotta pystyin rahoittamaan omat politiikan tekemiseni. Mä olin vain yksi kiintopiste silmissä, eduskuntavaalit 2011. Noissa mennään läpi. Ensimmäisenä vihreänä Keski-Suomesta ikinä. Mutta mä epäonnistuin. Ja vaalipäivän jälkeen totta kai oli turhautunut olo. Mutta sitten mä ajattelin, että ei hitto viekö, en jää tähän surkuttelemaan omaa kohtaloani. Että mä otin puhelimen kauniiseen käteeni, tai ehkä karvaiseen käteeni, ja rupesin soittelemaan vihreitä kansanedustajia läpi. Ja ajattelin, että jos pääsisi vaikka niin kuin eduskunta-avustajaksi. Että ainakin sitten niin kuin jollain tapaa pääsee eduskuntaan, vaikka kansanmandaattia ei saanutkaan päätöksentekoon. No, sitten kun mä soittelin aikani, niin Jani Tupala soitti mua takaisin ja pyysi mua työparikseen. Nyt mä oon pystynyt koko tämän 4 vuotta, koko vaalikauden työskentelemään eduskunnassa. Mä tunnen sen talon kuin omat taskuni, mä tunnen sen toimintatavat kuin omat taskuni, ja mä oon saanut aivan upean elämänkokemuksen ja todella hyvän työkokemuksen. Jos mä olisin jäänyt surkuttelemaan silloin aikoinaan, niin mä olisin tätäkin kokemusta köyhempi. Ja mä oon sanonut usein, että jos auto ajaa ojaan, on aivan turha mennä vielä puhkomaan renkaitakin sitä autosta. Auto takaisin tielle ja eteenpäin. Tämä on se mun pääsanoma aina. Ja ylipäätään, kuten tuossa sanoinkin, niin politiikassa aina menestyminen, vaikuttaminen tapahtuu epäonnistumisten kautta. Tähän on korostaa sitä, että politiikka ei ole mitään pikamatkoja. Se on pikemminkin kysymys on maratonista. Jos te tahotte menestyä, teidän on pakko hyväksyä se, että turpaan tulee ja aika usein. Mun yksi oma politiikan esikuva on Paavo Väyrynen. Se on hävinnyt, kaatunut vaikka kuinka monta kertaa, mutta aina se ponnahtaa uudestaan esiin. Siksi mä sanonkin teille ja rohkaisen teitä ylipäätään kaikessa, mitä elämässä teette. Aina kun te kaadutte, kompuroitte, epäonnistutte. Miettikää, miksi me kaadumme? Miksi me kaadumme? Ja vastatkaa itsellenne, me kaadumme vain sen takia, että voimme nousta vahvempana takaisin kehiin. Ja semmoinen lisämuistutus tähän loppuun, että myös supersankarit saattavat epäonnistua. Jopa Batman saattaa epäonnistua, mutta Batmankin epäonnistuu vain siksi, että se pystyy vahvempana palaamaan takaisin kehiin. Kiitoksia.